siinä olisi 70 metriä tällaista kaapelia. Tämä on vähän erilainen ihmeellinen pää, mutta on siinä lukitus. Mikäs tää muuten on? Tuosta saadaan tuollainen adapteri tonne. Saadaan aika tiukka timmi. Saadaan BNC sinne. Saadaan me... Sitten olisi kiva tietää, että saadaanko me... Saadaanko me tämä täältä toimimaan? Toimiiko nää? Tää on vähän kärsineen näköinen, mutta sehän meni sinne heittämällä. Ahaa, tää tarvitsee sitten taas tänne sovitekappaleen, mutta nythän meillä periaatteessa pitäisi olla siinä 70 metriä nyt saatana kamera kaapelia jännitteineen. Mä mietin, että millähän mä saisin äänen kulkemaan tuon saatanan johdossa balansointuna. Kun tää vittu on täällä, tää on kuitenkin yhteisessä maassa. Ai ai, no! Tää lähtee muuten kanssa Tupekoniin tää kela, että tiedoksi teille kaikille, että kyllä meiltä tätä rekvisiittaa jonkun verran löytyy. Ei ole vaan ihan sitä uusinta uutta, mutta 70 metriä. Tämä on ihan tosi hyvä kela tollanen. Helppo kantaa ja viedä ja asentaa. Ja kohtalaisen kestävää kaapeli. Sinne meni. Piti oikein jarruttaa, ettei vaan vahingossa aja sen päältä. Mihinköhän se meni nyt sitten? Ei näe. Taisi olla tän kevään satoa. Taisi olla... Ei näy enää. Noita on niin mukava aina katella, kun ne tuolla menee ja temmeltää. Tänne tuli joku tällainen buketti. Täytyy käydä katsoa, mitä tässä on. Vitusti kiitoksia lahjoituksesta. Mennään tota katsomaan. Pitää pullot viedä muuten kauppaan kohta. No niin. Aletaan aukkoa. Mitä täällä nyt sitten on? Mitähän täällä oikein on? Tää on joku erittäin jännä laite. Täällä on... Mikä täällä oikeesti on? Joku on lähettänyt mulle nyt jotain ihan ennennäkemättömän high-techia. Joku on lähettänyt mulle tabletin, saatana. Onkohan täällä saatekirjelmää? Mikä tää on, saatana? Siis hetkinen, onks tää nyt miniläppäri vai saatana, mikä tää on? Aukeneeks tää jostain? Ei. Tää on jo, musta menee jo aika haitekin puolelle tällainen. Mistähän tää lähtee? Onkohan täällä niinku sähköä? Ainakin tänne sytty jotain. Mikä tää vittu oikeesti on? Ja pystyks mä hyödyntämään tätä Pasiradios jotenkin? Toivottavasti. Ai vittu, täällä on varmaan niitä ihania neliöitä kohta seuraavaksi. Täällä rupes sataa, kuulkaas ihmiset, vettä. Tällästä mulla ei oo ikinä ollut, kuulkaas. Millä tällaiseen muuten asennetaan Windowsi? Vai kun mä nyt on sitä mieltä, että ei nää helvetin Windowsit pysy perkele 2 vuotta pidempään. Tässä on Windows 7. Tää on positiivinen asia. Vittu, siis
vitusti kiitoksia. Mä en tiedä, mun täytyy tutustua tähän laitokseen vielä, että mahtaaks tää olla... Kyllä tää niinku harjoittelemistahan tää nyt sit vittu vaatii. Harjoittelemistahan tää nyt sit vittu vaatii. Ilmeisesti tässä on VLANi. Onkohan tässä saatana mitään SIM-korttipaikkaa? Ei tässä varmaan oo. Tuossa on SD-kortin lukijapaikka. Onkohan täällä joku tota... Millähän mä saan... Siis vittu mä en osaa käyttää. Saaks tähän mitenkään tota... ulkopuolisia hiiriä sun muitakin? On tossa ainakin... Nyt menee kyllä viherahoilla pasmat sekaisin, että miten tätä... Siis onhan tää ihan... Joo, sanotaan näin, että... Mä oon aina vannonut, että mä haluun pöytäkoneen, niin kuin mä oikeesti haluunkin. Mut sanotaan, että jossain kun sä oot retkellä, esimerkiksi istut tossa apukuskin penkillä, kun tällaista oppii käyttämään, niin tää on ihan tosi hyvä laite. Mutta tota, katsotaan nyt sitten, mahtaaks täällä... Mistä mä löydän nyt ihan oikeesti niin ohjelmat? All programs. Ei osunut. Siis mulla on tällainen sormikii, kun nippu kyrpii. Niin tää tekee tän hankalaks tän... Niinku... Näitten kosketusjuttujen... Siis niinku toi puhelinkin, mikä mulla tossa on. Pistetään tää laitos kiinni. Mut helvetisti kiitoksia, kuulkaa. Kyllä tää ihan hyvältä vaikuttaa. Katsotaan, onko täällä mitään kirjelmää lätkästy mukaan. On täällä kirjelmäkin. Katsotaan sitten. Tässä lahjoituksena täysin toimiva pari vuotta vanha Windows-tabletti. Itselle tämä jäi täysin turhaksi, joten ajattelin, että saattaisit keksiä tälle jotain hyödyllistä käyttöä. Eihän tämä ole enää kovinkaan nopea. No kyllä toi mun mittapuitten mukaan on nopea. Riippuu vähän mikä aina mitäkin käyttää ja vertaa. Jos et järkevää käyttöä keksi, niin pistä osiksi, myy tai heitä roskiin jne. No ei tietenkään roskiin. Enkä mä nyt oikein... Mulla on moni sanonut aina, että pitäisi niinku lahjoitustavaroita... Tai miksi et sä myy niitä tavaroita? Kun minun mielestä on väärin myydä jotain sellaista, minkä joku muu on lahjoittanut, kun oikeasti kyllä se varmaan se lahjoittaja osaa sen itsekin myydä. Sitten täällä on puhdas Windows 7 Home Premium, lisenssikin on tossa matkassa ja oleelliset ajurit. Ja sit täällä lukee, että mun on pakko peittää toi lisenssi, ettei kukaan nussi sitä siitä. Rakentelu- ja virittelyvideot on kiinnostavimpia, niitä lisää, kiitos. Eli sä tykkäät niistä. Tässä tää nähdään ihmiset, mulle tulee helvetisti sähköposteja, että milloin pitää joku video poistaa ja milloin pitää olla ryyppyvideoita ja sun muuta. Mut kun tää nyt on vähän mun elämää kertovaa videotuotantoa mun synkistä ja vieläkin synkemmistä hetkistä, niin siellä on välillä ryyppäämistä ja rakentamista ja välillä autoillaan ja kohta viedään muuten pulloja ja tälleen. Mut hei, vitusti kiitoksia. Tässä ei sun nimeä näy, niin mä oletan. Ja kiitos muuten oikeesti lahjoitukset. Mä oon just menossa kauppaa. Mä mietin, että noilla pulloilla, mitä mulla tässä nyt on, näillä, ajattelin, että mä käyn jotain ostamassa sieltä. Noista varmaan se 10 ilmestyis. Vitusti kiitoksia. Ja tosiaan kyllä keksin mä käyttöä. Mä yritän... Vittu hei! Tollahan pystyy tekemään... Mähän keksin jo heti käyttöä tolle hommalle. Että... Kun kerran akkukin tuntuis toimivan, niin... Me kyllä tota... Vittu kun nää... Mercedeksen perkele nää... Laitetaan toi tohon silleen, että se ei vaan tosta nyt pääse tipahtamaan. Eli tollanen laite. Helvetisti kiitoksia. Siihen tuli näköjään laturit ja kaikki mukaan.
Kaikki pelit ja pensselit on nyt siinä. Kiitos tosissaan lahjoituksesta. Nyt mä lähden sinne kauppaan tässä. Mä laitan tän videon erikseen, mutta tää video on myös tossa matkassa. Niinku tässä tän päivän koosteessa, mikä tähän tulee. Aika paljon ne on. No on sieltä aina vähän jotain leikelty pois, niinku tossa muutama video taaksepäin. Vähän on siivottu juu, mutta yleensä mä runttaan ne raakana, mutta mennään kattelee pullon palautusta, minkälainen se nyt tänään olisi. Täällä olisi kesäperunaa, nyt se olisi 1,19 kilo tarjolla. Ja kuulkaas, nyt se sitten taas jälleen kerran alkaa tää niin kovin jännittävä pullojen palautusosuus. 80 senttiä, euro 20. Pirkka kolmosolutta. Sitten tosta taas laitetaan kakkonen, menee Karjalaa. Sitten on taas näitä tällaisia törkkejä, toivottavasti se lukee. Kysy, onko se lukee. Sitten vähän se Steviaa, 275. Sitten tässä on taas tällainen jännä kakka tulee, saadaan me tätä mitenkä hyvin kohalleen. Taisi tulla 4 euroa tällä kertaa. Joo. 4 euroa kysähti sieltä. Pestään kädet. Nyt on kätöset puhtistettu ja 4,20. Nyt mä lähden kattelemaan jotain ruokaa täältä, jos mä sattuisin löytämään jotain herkkua. Mitähän mä ottaisin rontille? Jotain kyytipoikaa mä melkein tarttisin. Kanan munia mä otan ainakin, se on niinku varma. Ne on helvetin hyviä mun mielestä ainakin, ollut aina. Olisikohan täällä halpaa? Vittu, nää on vähän kalliita mun mielestä. 2,59. Mut otetaan nyt sellainen. Sitten mun pitää mennä tonnikalaa osastolle. Nimittäin mä tarvitsen sit tonnikalaa ihan oikeesti, että mä voin vaikka sekin oli muistaakseni ihan helvetin kallista. Tonnikala hiutalle 0,79. Miks tää on näin arvokasta? Saatana, mä en tajua. Ei, toi musiikki mua ahistaa tossa. Uskallankohan mä antaa nyt sille tota... Mun pitäis melkein vedessä antaa, koska siinä käy sellainen juttu, että 1, 2, 3. Siinä käy sellainen juttu, että se oksentaa, kun sille antaa öljyä. Katsotaas, mitä muuta herkkuja herkkua täältä löytyisi, jos täältä löytyisi jotain halpaa. Mitähän mä itselleni ottaisin? Vittu, kattokaa, minkä hintasta on. Toi on ihan helvetin kallista. Sitten tota... Mitäs sitten? Olisiko tuolla ollut mitään alennuksessa täällä saatana? Täällä nurkilla, jos täällä sattuisi olemaan jotain helvetin halpaa. Siinä olisi vielä sitä makkaraa. Otetaan lihaisaa. En mä usko, että tää hirveen lihaisaa on, mutta otetaan pari pakettia niitä. Sitten tota... Mä en tiedä, tarvitsis me sitten muuta. En mä kyllä taida hirveästi muuta tarvita. Otetaan tollanen ja siinä on se saatanan kana, mikä munii perkele meille herkkuja. Täydyis katsoa vähän, mitä täällä limuosastolle, jos ottais sen yhden törpön taas limunaatia, niin mä saisin siitä tota raikasta ja ravitsevaa aikaiseksi ja tälleen. Hoho! Täytyy taas renderoida tää video silleen, että äänet kuuluu vitun hiljaa. Olen pahoillani siitä, ei ole kysymys ajureista, vaan ihan muista tekijöistä. Otetaan tosta tota 1 tollanen, 2 tollanen. Ja nyt mä jatkan. Mitä mä muuta tarvin? Vittu, tarvis mä jotain muuta? Mitähän muuta mä nyt oikeesti olisin tarvinnut? Rontille vois ottaa kyllä purkin maitoa. Se tykkää juoda maitoa. Olisiko täällä pirkka? Pirkka maitoa jossain. Mistähän mä löytäisin? Tossa on
Tääkin on helvetin kallista mun mielestä. Otetaan 2 purkkiä. Tää on itsekin kiva juoda sitä. Noin. Nyt meillä on siinä maitoa. Joo. Eiköhän tää kuulkaas tästä iloksi muutu. Nyt lähdetään kassan kautta helvettiin täältä myymälästä. Lähdetään katteleen mitä täällä olisi tarjottu. Vittu mikä jono täällä. Voi vittu. No, aina joutuu vähän odottelemaan. Kai se maailma siihen kaatuu. Kumpikohan kassa näistä nyt olisi se paremmin toimiva kassa? Kumpi täällä nyt toimii? Onko siellä hirveästi ostoksia? Kumpi näistä vetää nopeammin? Siikataan. Tää varmaan vetää tosi paljon nopeammin. Tämä kassa. Meinaa mennä toi palikka tonne väärään osoitteeseen. Siitä vähän munaa. Siitä pistetään makkaraa. Noi. Nyt näyttää hyvältä. Tällainen tapaus. No niin, nyt on sitten ostokset taas tehty ja nyt taas varmaankin pärjätään. Sieltä sais kuulkaa ihmiset sitä viinaa. Raikasta ja ravitsevaa sisuviinaa. Mitähän mä nyt tänään tekisin? Mä oon tässä mietin juuri, että jotain kehittävää. Saatana, kun taas sellainen tilanne, ettei sitä rahaa perkele ole. Öljyt pitäis kun Mersuun vaihtaa. Mut nekin on aika kalliit. Kattokaa, se peseytyy tää auto tässä mukavasti. Ei tarvitse tehdä yhtään mitään, kun tää tässä vaan itseksensä peseytyy. Hei, sit seuraa kysymys, että mulle ei ole nyt öljyäkään täällä tarpeeksi. Toi on vajaapurkki, täällä on vähän se on ihan uutta. Voinko mä sotkea synteettistä ja mineraaliöljyä sekaisin? Mä en tietenkään saa niitä synteettisiin ominaisuuksiin, mutta voinko mä huitasta sekaisin? Sitten mä vielä tippa tollasta tepoilin jotain paskaöljyä. Voinko mä tehdä näistä eliksiiri? Kun tää auton öljyntilavuus on kuitenkin sellainen, että nää yksikä purkki ei riitä tyydyttämään tätä tarvetta, että jos mä laittaisin öljyn suodatinta, mulla ei ole varaa kyllä vaihtaa, mutta mitä tää tuumii tää auto, jos mä tumppaan tänne saatana niinku 3 erilaista öljylaatua. Kun on noita kilometrejä tullut perkele, olisi kyllä hyvä nekin joskus vaihtaa. Miten on? Kertokaa. Sitten mun täytyy lähteä tuolla apteekissa käymään, että on tää eläkeläisen elämä tällaista, että kauppaa niillä vähillä rahoilla, apteekkiin, että pysyy hengissä ja sitten pyöritellään sormia saatana. On tää kyllä perkele, taas on 80 ajoneuvon verolappu oottamassa, vittu, sekin pitäisi jollain maksaa, saatana vittuun ja kun en mä voi maksaa sitä osittain, toi trafi on siitä persereikä laitos, että en voi niitä maksaa, kun mulla on niitä haamuajoneuvoja, ne aluu. Jos mä maksan etukäteen vittu, että kohdistettava tälle ja tälle autolle, niin ne kohdistaa sen jonnekin vittu autoon, mitä ei oo 10 vuoteen ollut olemassa. Ja mulla olisi niin saatanan paljon helpompaa taloudellisesti, kun mä saisin maksaa sen perkele kerran kuussa sen vitun maksu. Se ei pääsis tulee niin isoksi sitten. Nyt se on taas 80. Perseestä tää Suomen valtio. 80 siitä, että saa ajaa tällaisella vanhalla autolla, kun ei ole varaa uudempaa. Toisaalta mä en kyllä haluaisi. Ja vittu, jos mä voitan joskus lotossa, niin mä ostan vittu 60-luvun Mersun perkele ja meen näyttää varmasti Kataiselle persettä. Saatana, mä lyön vaikka 500 ihmisille kouraa, otetaan selvää missä se asuu ja 100 jätkää näyttämään sille persettä joku kaunis kesäpäivä jossain. Tän verran mua niinku vituttaa tää homma. Ja Urpilainen joutas kyllä ihan samaa kategoriaa. Tosin se saattaisi saada järkytyksen, kun tulisi 100 karvasta persettä siihen näyttelee, että tätä mieltä olemme sinun luomastasi politiikasta. Hoho, kyllä taas niinku oikeesti verenpaineet nousee.
Siis ihan oikeesti verenpaineet nousee kyllä tästä tällaisesta touhusta. Täällä vedetään kaikki niin kireelle. Ei oo toimeentulotuki eikä mikään tällainen, ei oo noussut näitten euron myötä juttuja. Se oli silloin vittu joskus 90-luvulla, kun... Siis en mä sitä tarkoita, että täällä pitäisi ihmisten elää yhteiskunnan tuilla, mutta kun täällä ei paljon ole vaihtoehtoja, sekin on sellainen vaarallinen kylmä ikävä tosiasia. Mun mielestä pitäisi olla sitten joku semmoinen kakkosluokan verkosto, että sais niinku... Sais hakea jotain vittu vähän skeidaa tavaraa, mutta kun sekin on niinku estetty. Tää on niin perseestä tää yhteiskunta kolla ja osaa. Kun ois vähempi osa sille sitten saatana niitä jotain paikkoja. No on tuolla tietysti ruokajako olemassa, mutta kun sekin on vähän sellainen hankala homma, se ruokajakohomma, että tota... Mä en oikein niitä saatanan sokerisia juttuja pystyisi syömään. Ja kun siellä on systeemin nimi se, että tosta kaksi, niin sit joutuu jättää jotain pois. Ja sitä ei saa niinku vaihtaa mihinkään muuhun, niin se on vähän sellaista. Mennään tänne meitin apteekkiin. Mut kyllä mä senkin tiedän, että täällä on ihmisiä, mitkä elää huomattavasti niinku tavallaan huonommin taloudellisesti kuin minä johtuen siitä, että mä oon eläkkeellä. Mihinköhän tää nyt on menossa? Meneekö tää nyt vittu just siihen, mihin mä itteäni suunnittelen? Katsotaan vähän tarkemmin. Mahutaas me saatana tähän menee. Otetaan vähän eteenpäin. Saadaan tää. Tostahan te näette tän tilanteen, mikä täällä on. Ai. Siellä pitäisi olla nimittäin sitten sitä lääkettä. Vedetään aika lähelle tota saatanan toista autoa tossa. Kuskin penkkihän on siellä toisella puolella. Kyllähän se siitä saatana sinne mahtuu, jos se haluaa mahtua. Jos ei se halua mahtua, niin sit se ei varmaan mahdu sinne. Oi. Näs käymään täällä apoteekissa. Tähän tää nyt oikein tapahtuu. Autoa kulkee niin vitusti ja tälleen. Mennään apteekkiin. Juu, ja vittu toikin se nyt siis saatana on perkele, ettei voi niitä saatanan sanoreita mulle niinku 3 kuukaudeksi määrätä. Kaikki muut lääkkeet vittu määrätään. Tällä pääsee hengestä ihan varmasti saatana, jos tota vetää kuuri. Mut ei sitten vittu voinut sanoria antaa mulle perkele, kun vaikka mä kiikutin sille lääkäriin, niin kiikutin sille koko terveydenhuoltohistoria, että mä oon Hollolassa saanut sitä 3 kuukauden satsin, ettei mun tarvitse perkele jatkuvasti rampata jossain terveyskeskuksessa möykkäämässä. Vittu, 2 viikon. Tuu uudestaan, saatana. Tää on kehittävää toimintaa kyllä tää saatana valtion touhu. Täytyis varmaan vastata tohon puhelimeen väliin. Sitten se on alettava ihan oikeesti höystää saatana nää rontiruuat tällaisella, kun ei se perkele muuten näitä saatana syö. Tää pitäis saada nyt möyhennettyä niinku toden teolla tänne. Mä en tiedä kuinka terveellistä tää tonnikalakaan nyt sitten on, mutta... Sitten laitetaan vähän sen tota vettä siihen rontin ruokaa. Annetaan sen nyt imeytyä vähän aikaa. Ei mitenkään hirveän kauaa aikaa, mutta sen verran, että se olisi nyt vähän kostea siinä. Sitten tota... Virkka maitoa tänne jääkaappiiseen. Sitä raikasta ja ravitsevaa makkaraa.
Katos, meinas tippua kamera. Sekin olisi niinku puuttunut vielä tästä. Miksi tää kahvinkeittimet? Onko taas joku vitun runkkari suunnitellut, että pitää olla joku hieno tollanen helvetin tota niinku tällainen pyörä. Tähän lisää valmistuskustannuksia ja onko tää nyt vittu hieno, että on tällainen pyörä? Miksi tää? Tässä on kyllä ilmeisesti syy, että se on haluttu tää kulkemaan täällä alhaalla. Ois se mahtunut kyllä muuten vähän paksummaksi. Niin, no eihän sitä voi tehdä, kun se lisää kustannuksia. Oota. Saa mennä. Rontti, mies, päästäis päähän. Kelpaaks? Kelpaaks?